tiedätte sen ihan hyvin. Miksi te valehtelette? En voinut ikinä sieltä koko tyyppiä. Kondrolainen ei ole raukka. Se on varma. Ei kukaan tiedä, mitä silloin tapahtui. Mitä minä muka olen tehnyt? Olin lääkäri. Olen yhä lääkäri. Ei ole minun syytäni, että kävi kuten kävi. Suutele minua! Aina! Minä rukoilin koko yön hänen puolestaan. Minäkö muka olen syypää? Ei meistä kukaan voinut sitä tietää. En ole koskaan ottanut osaa hirmutekoihin. Aurinko hehkuu yhä vihreänä puissa. Tai minä pelästyn, aina kun huomaan yhä toivovani. Toivo ei ole koskaan sopinut minulle.